erilaiset koulun aloittajat. Kerro kommenteissa, mikä näistä kuvaa sua parhaiten. Ja ensimmäisenä meillä on Back to School -shoppailija. No niin, oppilaat, tervetuloa taas nytten uudelle lukuvuodelle tänne kouluun. 8. luokka alkaakin sitten tästä, eikö olekin jännittävää? Ketä jännittää? Pääsisikö jo kotiin? No mutta aloitetaanpas tämä äidinkielen tunti nyt heti vaan. Eli ensimmäisen ottakaa äidinkielen kirja esille ja aloitetaan sieltä. Hei, Aada. No? Kävikö sä back to school -shoppailemassa? Mitä kaikkea ostit? No mä ostin vaan uuden lyijykynän ja sitten lyijytäytekynään lisää lyijyä. Okei, kato mitä mä ostin äitinkaa. Ihan upo uusi reppu ja tää mätsää mulle niin hyvin. Tässä on tämmönen sivutasku, ja me ostettiin tommonen ihan uusi Stanley-vesipullo tai tommonen termospullo. Ne on siis ollut ihan sikatrendaavat TikTokissa. Eiks ne ihan sikakalliita? No on se aika, mut kato, kerran vuodessa vaan aloitetaan koulu. Mut kattokaa mitä täällä sisällä on, me ostettiin kaikkea kivaa. Tarviiks sä noin paljon erilaisia tusseja, eikö sulla ollut ihan sikana? Kyniä ei voi koskaan olla liikaa. Tässä on muutama erilainen tussi ja sitten kaikki meikkejä, mitä mä halusin. Sitten tuolla on tommonen kultainen penaali ja uusi hajuvesi. Okei, entä koulukirjat? No ei ne mitään semmosia. Me ostettiin mulle vaan uudet syyskengät ja syystakki. Aa, niinpä totta kai! Kyllä mä ostin vaatteitakin aika paljon. Mä ostin varmaan 4 uutta hupparia, pari teepaitaa, toppeja, muutamat farkut, lökärit. Sitten mä ostin uusia sukkia, mä ostin semmoset talvisaappaa. Oispa rahaa. Tiedätkö sen tyypin, jota ei meinaa tunnistaa, kun koulu alkaa? Kiitos paljon tästä kouluvuodesta teille kaikille. Ja nyt olette saaneet todistuksenne. Toivottavasti kaikki on tyytyväisiä todistukseen ja me nähdään sitten ensi syksynä elokuussa. Yes, kesäloma! Jee, ihan parasta! Me lähdetään reissaamaan ympäri Suomea kesällä. Siistii. Me lähdetään varmaan ulkomaille. Tai sitten ei. En mä tiedä. Nähdään sitten syksyllä. Jep, nähdään syksyllä. Moikka! Riikka, ootko sä nähnyt Ainoa? En oo, mut kai se pian tulee, kun tunti alkaa kohta. Moikka, tytöt! Aino? Mitä? Ettes tunnista mua? No sä näytät vähän eriltä. Ai jaa, no ehkä siksi kun mä värjäsin mun hiukset ja ehkä vähän vaihdoin tyyliä ja sit mulla tuli kans niinku kesän aikan kasvupyrähdys. Joo, mä en ollut tunnistaa sua. Ai jaa, no mä se vaan oon, sama vanha Aino. Juu. Milloin mä saan kasvupyrähdyksen? Se tyyppi, joka inhoaa koulua. Missä se Elli nyt oikein viipyy? Herätys, Elli! Nyt on kouluaamu! En nouse. Elli, ylös! En jaksa! Sä oot saanut nukkua koko kesän pitkään. Nyt on eka koulupäivä, joten hop hop, ei voi olla vielä väsynyt. Vähän ihan koulua. Oikeesti, kun mä en haluu mennä kouluun! Se on ihan tylsää! Mä oon olla kotona ja katsoa telkkarii! Koulu on kuule todella tärkeä asia sun tulevaisuuden kannalta. Pitää olla onnellinen, että Suomessa on niin hyvä opetus. No mut, vois mä mennä vasta huomenna? Sä aloitat koulun ihan nyt tänään, niin kuin kaikki muutkin. Ainoa, mikä saistut pois, oli se, että saisit oikeesti kipeä. Kurkku aika kipeä. Älä, Elli, yritä.
Vitsi! En jaksa mennä kouluun, en tykkää tämmöisiä siellä tyhmä. Olisi paljon kivampaa, jos ei olisi koulua. Olisi enemmän vapaa-aikaa ja paljon kaikkea kivempaa. Tyhmä reppu. Sä tuut vielä aikuisena kiittämään, että sulla on ollut mahdollisuus koulutukseen. No jaaha! Ihan ripulia. Vihaa koulua. En jaksa. Tyhmä! Hyvä, kaikki näytäs olevan paikalla. Eiköhän lähetä sitten aloittamaan tuntia. Moi Jelli, eikö olekin kiva, että alkoi koulu? No ei ole. Mä en yhtään jaksaisi. Miksei kesäloma voi kestää ikuisesti? Mun mielestä on kiva, että koulu alkaa. Mä oon oottanut koko kesän. Joo, tosi kiva. Mä en malta oottaa, että mä saan lukea johonkin kokeeseen. Ei kokeita. Tää on niin minä, koska mulla on aina vaatekriisi. Mulla ei ole mitään hyviä vaatteita. Missä ne on kaikki ihan kauheita? Mulla ei ole mitään sopivaa asua kouluun. Mulla ei ole mitään hyviä asuja. Peppiina, mitä sä raivoot täällä? Mulla ei ole mitään hyviä vaatteita kouluun. Sullahan on ihan älyttömästi vaatteita, koko kaappi täynnä. Mut ei mikään niistä oo hyvää. Miksi kaikilla muilla on aina niin hienoja vaatteita ja mulla ei? No sähän oot ihan itse ostanut semmosia vaatteita, mistä sä tykkäät. No en tykkää niistä enää. No sille ei nyt kerkeä tekee mitään. Koulu alkaa puolen tunnin päästä. Laitas nyt jotkut vaatteet. Mee vaikka noilla. Ei käy, mä en laita mitään. No et sä nyt alastikkaan voi mennä. Mitä mä nyt teen? Ei tässä ole yhtään mitään hyviä vaatteita. Mä mietin ihan sikapitkät, mitkä vaatteet mä laittaisin tänään kouluun, mutta mä päädyin näihin mustiin, mitkä mulla on aina. Joo, sama. En mä jaksanut mitenkään miettiä liikaa. Laitoin vaan jotku. Niin outo, että koulu on alkanut. Hui hitsi! Ette tunnista mua. Peppiina, mitä sä teet? Mitä sun päällä? Asukriisi! Mä en löytänyt mitään hyvää! Joten päätit laittaa roskapussiin. Selvä. Älkää naurakoo! Vitsiin asukriisi, miksi mulla ei ole hienompia vaatteita kotona? Se tyyppi, jonka tarinat on vähän saanut värikynää. Loma on nyt lusittu, mutta ensimmäisellä tunnilla mä haluaisin kuulla vähän kaikilta, että mitä te olette tehnyt kesäloman aikana. Teittekö jotain kivaa tai erityistä, tai olitteko jollain kesäleirillä tai mökkeilemässä, tai mitäs? Mä olin ratsastusleirillä. Me käytiin kylpylä, siis me oltiin aika paljon mökillä ja sit me oltiin veneilemässä. Mä en tehnyt mitään ihmeellistä, mä vaan nukuin. Me käytiin laivalla Virossa. Entäs Alina, mitä sä teit? No me kierreltiin ympäri Eurooppaa ja me käytiin siis esimerkiksi Pariisissa, Espanjassa, Italiassa. Siis me käytiin ja sitten mä sain oman hevosen. No oho, teillä oli kyllä sitten paljon puhaa. Kerkesitkö ollenkaan levätä? No, enpä oikeestaan. Mut Alina, mä asun teidän naapurissa ja mä näin, kun sä makasit joka päivä vaan riippumatossa. Missä välissä te ootte kerännyt tekemään kaikkea tollasta? No, meillä on oma lentokone, niin siellä me päästään menee aika nopeasti, niin ei sitä varmaan edes huomaa. Hehe. Tää tyyppi ei oo muistanut ollenkaan, että koulu alkaa. Niin oppilaat, ihanaa! Uusi lukuvuosi on starttaamassa ja tietysti uusi työvuosi minulle! Onpas niin ihanaa nähdä teitä pitkästä aikaa! Millainen kesäloma kaikilla oli? Ihan liian lyhyt. Niin, se kesäloma tuppaa olemaan, vaikka 10 viikkoa on pitkä aika, niin se kyllä tuntuu menevän todella nopeasti. Hei, miss Alex on? Kappas! Onko hän myöhässä? Tietääkö kukaan, onko Alex tulossa? Se asuu tässä ihan koulun vieressä, niin mä voin käydä nopeasti niillä kysymässä. No joo, käy vaan, jos se on vaikka nukkunut pommiin. Ihan taatusti on. Se ihan varmaan vaan nukkuu. Hitsin Alex, missä se nyt viipyy?
Tää hitsiä nyt. Tää hitsiä. Mitä? Kuka täällä oikein koputtaa? Ui vitsi, siellä on kirkasta. Tiedätkö sä mitä kello oikein on? Kello on 9 ja sun pitäisi olla koulussa. Koulussa? Eikö se ole vasta viikon päästä? No ei, kun tänään. No, hups. Se, joka on niin innoissaan, että odottaa koulun alkua jo kesälomalla. Oho, ihanaa. Mä rakastan kesälomaa, kun saa vaan olla. Ihanaa, että kesälomaa on vielä muutama viikko jäljellä. Mä en nyt kuuntele. Mitä? Luetko sä koulukirjaa kesälomalla? Koulu on niin parasta, kun saa oppia uusia asioita, ja ne jutut on niin mielenkiintoisia, varsinkin fysiikka, kemia ja kaikki. Ne on niin mielenkiintoista. Mä en vaan niinku malta odottaa sitä avaruuskurssia. Se on niinku... Mä en kestä, mä en malta odottaa! Kumpa koulu alkaisi mahdollisimman pian? No, mikäs siinä jos tykkää? Kylläpä meni kesä äkkiä. Jep, ihan niinku ei olisi lomaa ollutkaan. Mitä hitsi, onks toi teltta? Kuka täällä koulun edes oikein telttailee? Hei, onks siellä teltas joku? Moikka! Ella, mitä hitsiä? Mä vaan halusin olla eka koulussa, kun mä en malttanut nukkua kotona. Joo, selvä se sitten. Ja aina löytyy se yksi tyyppi, joka menee vääränä päivänä kouluun. Kesäloma meni kyllä taas niinku sormia napsauttamalla. Ihan sika ärsyttävää, niin nopeasti. No, ei auta kun vaan mennä. Hei! Miks nää ovet ei aukee? Eiks kukaan ole vielä tullu? Auetkaa ovet! Mitäs sitten? Kai mä vain ootan, että joku tulee avaa tän oven. Hop hop! Hyvä poika, Star! Hienosti! Ja prrrr! Jemina, miksi sä seisot siellä kouluneessa? No mitä sä teet hevosen selässä? Niin no siis, koulu alkaa huomenna. Ei, mä heräsin ihan turhaan! Voi hitsi! Sit vikana löytyy se tyyppi, joka haluu heti aloittaa koulun täysillä. No niin, eli ensimmäinen oppitunti olikin siinä. Ja ajattelin, että nyt kun on eka koulupäivä, niin otetaan ihan rennosti. Eli voitte lähteä kotiin. Jes, kotiin. Mut ope! Niin, Sandra? Älä vaan. Mä haluaisin jotain läksyjä, niin pääsis heti koulun rytmiin mukaan, niin voitaisko me saada läksyä? Jaa, vai että te oottekin niin reippaita, että haluatte heti läksyä? Ei haluta! Ei kiitos!